Hyvät kuulijat, tervetuloa minunkin puolestani. Minulla on jonkunlainen kommentin paikka tässä, joka tietysti on hyvin vaikea tehtävä, koska tässä Ilpo Salmen puheessa oli niin monenlaisia asioita, että jokaista minuuttia kohti voisi viettää kokonaisen tunnin kommentoiden. Ja sen vuoksi mä oon ajatellut, että mä niin kuin ristivalotan nyt tätä puhetta ikään kuin hyvin semmoisesta kapeasta perspektiivistä ja tartun yhteen seikkaan, jonka Ilpo tuossa mainitsi, joka on luonnon epälineaarisuus. Ja mä oikeastaan haluaisin niin kuin pohdiskella tässä semmoista kysymystä, että miksi asiat ylipäätään on niin kuin ne ovat? Mistä johtuu, että tapahtuu hyvin erilaisia asioita? Ja mä unohdan tässä nyt oikeastaan kaikki semmoiset monimutkaisuudet, jotka liittyy suhteellisuusteorioihin tai kvanttifysiikkaan, ja koitan pysyä niin kuin verraten arkisella tasolla näin. Mä niin kuin haluan saada teidät ajattelemaan siihen suuntaan, että kaikki se, mitä tapahtuu, vaikka onkin hyvin erilaista, oli siinä puhe sitten vaikka merivirroista tai elollisesta luonnosta tai maailmankaikkeudesta ja sen kehittymisestä, niin kaikki periaatteessa tapahtuu oikeastaan samoista syistä. Vaikka nämä ilmiömaailmat on hyvin paljon erilaisia, niin on ainakin ajateltavissa, että ne syyt, minkä takia evoluutiota on luonnossa, minkä takia maailmankaikkeus laajenee, ne eivät ole ikään kuin eri kopissa, eri koreissa olevia tapahtumia, vaan periaatteessa samojen perusluonnonlakien erilaisia ilmentymiä. Ja se, että niiden ilmiasu on valtavan paljon toisistaan poikkeava, niin on heijastusta ennen kaikkea siitä epälineaarisuudesta. Ja mä ajattelen niin, että on olemassa vain kaksi yksinkertaista perusperiaatetta, johon niin kuin kaikki luonnon toiminta perustuu, että yksi on se, että kaikki objektit olivat ne sitten atomeita tai molekyylejä, ne yrittää paikallisesti minimoida sitä energiaansa. Ja toinen tekijä, joka kamppailee, tai oikeastaan tästä niin kuin johtuu se, että me voidaan muotoilla tämä periaate tämmöisenä energeettisenä kommunismina, joka sanoo, että jaa energiasi niiden kanssa, joilla ei sitä ole. Ja tämä on se, mitä me kutsutaan entropiaksi. Me sanotaan, että maksimoi entropia, mutta se oikeastaan tarkoittaa sitä, että on energiaa, sitä pyritään jakamaan muille. Toisaalta niin kuin jokainen pyrkii minimoimaan energiansa, mutta toiset pyrkii tuputtamaan sitä. Ja se luonnossa tapahtuu, se mitä luonnossa tapahtuu, on paljon seuraamusta siitä kamppailusta, joka käydään näiden kahden trendin välillä. Ja tämä voi kuulostaa nyt silleen hyvin abstraktilta, mitä se tietysti onkin, mutta mä koitan niin kuin jollain esimerkillä sitä valasta. Mutta ehkä semmoinen abstrakti ajattelu siitä, että voi ajatella, että meillä on molekyylejä ja atomeja ja ihmisiä ja oravia ja avaruudessa sitten erilaisia aurinkokuntia ja niin edelleen. Kaikki voidaan niin kuin plotata tämmöiseen kaksulotteiseen kaavioon, että me voidaan katsoa, että jokaisella niillä systeemillä on joku energia, atomilla on joku energia ja molekyylillä on joku energia, ja ihmisillä on energia, ja aurinkokunnilla on energia. Ja sitten me voidaan vaan niin antaa niille semmoisen lipuke, joka sanoo, että tämä on konfiguraatio 1 ja tämä on konfiguraatio 2.
ja niin edelleen. Näitä tämmöisiä erilaisia mahdollisuuksia, joista atomeista voidaan rakentaa erilaisia konfiguraatioita, niitä on tietysti ääretön määrä, mutta se ei ole koskaan niin fyysikoita ennenkään haitannut. Minun nyt eläkkeellä oleva teoreettisen fysiikan professori Keijo Kajantie aikoinaan määritteli äärettömyyden, fyysikon äärettömyyden erittäin niin pätevästi, ja minä olen täsmälleen samaa mieltä. Hänen määritelmänsä oli, että äärettömyys on luku, joka on suurempi kuin yksi. Ja jos ollaan oikein tarkkoja, niin se on kolme tai sitä suurempi. No, tässä kaikkien mahdollisten konfiguraatioiden avaruudessa, johon siis kuuluu eri uraaniatomit, yksisarviset ja Ilpo-V-Salmi, niin osa näistä konfiguraatioista ei toteudu. Me tiedämme, että on uraaniatomeja ja Ilpo-V-Salmi, mutta yksisarvisia ei ole. No, voidaan ajatella, että ne konfiguraatiot, jotka toteutuu, ne on tässä kaikkien konfiguraatioiden avaruudessa semmoisia paikallisia energiaminimejä. Koska koko ajan pyritään antamaan energiaa pois, mutta ajattelet, että jos olette sellaisessa tynnyrissä, se ikään kuin se tynnyrin reunat ovat sitä energiaa, te koetatte antaa sitä energiaa pois, mutta ei sinne pääse antamaan, niin te joudutte olemaan siellä tynnyrissä. Et samalla tavoin me voidaan ajatella, että atomit on stabiileja konfiguraatioita, koska siinä lähellä ei ole toista konfiguraatiota, johon ne voisi sitten muuntua. Paitsi tietysti silloin, kun puhutaan radioaktiivisista hajoamisista. Entropia itsessään ei ole mitään siis merkillistä, se on vain sitä, että sitä energiaa jaetaan ja kaikki se, mitä me tehdään, lisää entropiaa. Tämä on semmoinen väärinkäsitys, jota usein niin kuin erilaisessa henkevässä kirjallisuudessa väärinkäytetään selittämällä, kuinka niin kuin elämä rikkoo ikään kuin luonnonlait, fysiikan lait ja vähentää entropiaa sillä lailla, että esimerkiksi tullaan Skepsis ry:n kokoukseen ja rakennetaan taloja ja niin edelleen, mutta että ne ovat semmoisia pieniä paikallisia poikkeamia, että koko ajan entropia lisääntyy. Me käytetään kaikki se energia, mikä virtaa auringosta maapallolle, me käytetään ja luovutetaan tuolla maapallon yöpuolella avaruuteen huononnettuna. Ajattelu lisää entropiaa. Et jos on oikein ekologinen, niin silloin sotahuudon pitää olla, että älä ajattele. Ja monet toimivatkin sen periaatteen mukaan.